Terve! Kevät on tulossa Suomen maahan ja keli on hieno, aurinko paistaa. Plussa-asteita on varmaan 5 ainakin tässä. Voi olla 10 auringossa. Tässä on Ahkion kanssa. Tuolta tulin tietä pitkin Ahkiokärryn kanssa. Ja tästä nyt lähden hiihtämään Päijänteen jäälle. Vielä en tiedä oikein, että mihinkä meen. Mulla on teltta ja tarppi mukana, että kumpiko näyttää mukavemmalta majoitusvaihtoehdolta, niin katon sen mukaan. Ja yhden yön reissu. Mutta eipä se enempää. Minä lähden liikkeelle ja katsotaan mihin se suksi minut kuljettaa. Jes. Täällä sitä vaan mennään. Jonkin verran tuuleksi, mutta eihän tuo nyt tunnu kylmältä tuo tuuli. Ahkia tulee kevyesti perässä. Tavaraa ei hirveästi ole, vaikka on noin pullolla. Mä toin painavimmat rinkassa tuohon rantaan. Osa tavaroista sitten tuolla Ahkiossa. Termospullot ynnä muuta. Tästä nyt jatkan Korpista kohti. Katon, että menenkö sitten tuohon Korpiseen yöksi vai viereiseen Kalliosaareen vai hiihänkö ihan Kinkomaalle asti. Siellä on ollut pilkkikisat tänään Kinkomaalla. Niin siellä on ainakin reikiä. Mulla pilkkivehkeet on mukana, mutta ei ole kairaa. Niin pilkille pääsee, jos reikiä löytyy. Ja toukkia en onnistunut löytämään. Ne oli loppuja meidän kylältä. Mutta tasapainopilkkiä menisin kokeilla, että siihen ei toukkaa tarvii. Ja on mulla värikoukku. Joo, mutta minäpä jatkan pikkuhiljaa hiihtämistä. Tästä ei pitkä matka ole, pari kilsaa ehkä. Tuohon Kalliosaaren rantaan Ahkio jo vei ja kävi vähän kattoo leiripaikkaa, mutta ei ole lunta tuossa saaressa yhtään ja maa on silti jäässä, niin siihen ei kyllä telttaa saa pystyä. Mä ajattelin, että mä ihan vähän matkaa on vieressä toinen saari ja siinä on tulipaikka. Hiihän siihen kahtomaan, että olisiko siinä sitten lunta. Tää on niin auringonpaisteessa ollut koko ajan, että se on paistanut tuon lumeen jo pois. Kyllähän siellä jonkun laavukangasvirityksen olisi saanut, mutta tässä on aika tuulista, niin ehkä mieluummin teltassa majoittuu sitten. Se on lämpöisempi nukkua, kun ei tuule. Mutta tästä ei ole kuin 100 metriä, niin minäpäs hiihtelen siihen ja katsotaan, olisiko siinä parempi paikka. No nyt hiihin tähän toiseen saareen ja tässä on tulipaikka vieressä ja tuossa on tommonen lumipati ja mä uskoisin, että mä saan siihen kyllä teltan pystytettyä. Tässähän on hyvä iltaa istua, aurinko laskee tuonne, niin näkee auringonlaskunkin tässä. Tämähän ei missään erämaassa ole, vaan tie menee lähellä ja Säännötsalo on vieressä ja Muurame toisella puolella. Mutta eihän sitä aina tarvii kauaksi lähteä, että voi nauttia luonnosta. Ja nyt on kyllä, voi sanoa, että kelit on tosiaan kohilla. Mutta minäpäs kahtelen tuon teltan pystyyn ja pistän vähän lämmintä päälle. Mulla on vaan tämmönen kuorianorakki päällä, niin aika äkkiä tuo tuuli puree läpi, niin täytyy joku fleese heittää tonne väliin. Mutta näin, sitten kun on saatu leiri pystyyn, niin täytyy katsella, olisiko tässä kukaan käynyt pilikillä. Niin mulla ei tosiaan kairaa ole mukana, mutta pilikki onkin on. Niin voisi tasapainopilikillä vähän kokeilla, että olisiko iso ahven syönnillä. Sen voisi illalla sitten nuotiolla paistella. Katsotaanpa, onko tässä lunta tarpeeksi talvikiinni. Aika huonosti näyttää pitää. Katsotaan vielä. Eiköhän se siinä yön pysy. Vähän joutui kikkailemaan näillä puilla. Tossa oli tommosia maapuita, niin otin tähän painoksi niin eipähän lähde lentoon. Vähän korkeaksi pystytin, että ilmavirta käy siinä. Ei tuu sitä kondensiosta niin paljon. Se on vähän kylmempi nukkua, mutta se on -2 varmaan yöllä. Että se on aika lämmintä yötä luvannut. Noniin, nyt on naskalit kaulassa ja pilkki onkin taskussa. Lähdetään käymään jäällä, katsotaan jos löytyisi reikä, mistä voisi onkia. Pistin lumikengät varalta jalkaan, kun tuo
lumeen alla sen verran vettä, että jos se kantas paremmin, ei kastu sitten kengät. Kyllä kai nää veepitävät on nää kengät. Mutta hieno päivä on ollut, tosi nätti keli. Ei oo yhtään kylmää, ei tarvinnut edes untuva takkia vielä laittaa. Ihan miellyttävä olla. Mutta joo, lähdetään jäälle, katsotaan tuleeko mitään ja löydetäänkö reikää. Kyllä siinä vaan avoin reikä on. Ei muuta kuin pistetään pilikki veteen ja katsotaan tulisiko mitään. Toukkia en tosiaan onnistunut enää löytämään, niin kokeillaan nyt tämmöstä tasapainopilikkiä. Tähänhän ei toukkaa välttämättä tarvii eikä yleensä käytetäkään ehkä. Se on tuo uinti mikä siinä houkuttaa. Iso ahventa voi olla hyvinkin liikkeellä. Varmaan on kalatkin jo aktivoitunut sinne valo tonne. Veteen varmaan välittyy kyllä paikotellen. Ensimmäinen saalis. Ei oo koolla pilattu. Lasketaan se takaisin. Joo, aika pieni sen ottaa tuohon. No, tää tasapainopilikkihän nyt on tosi pieni, että siihen nyt pienempikin kala ottaa. Mutta on ainakin nälkäisiä kalat. Katsotaanpa vielä, että tulisiko. Toinen ja tämä on mahasta kiinni. Katsotaanpas. Saako se nätisti irti? Sai onneksi. Joo, aika pieniä on tässä, mutta kokeillaan vielä, jos siellä olisi iso mörkö vaikka seassa. Ei sitä koskaan tiedä. Vaihoin ihan pikkusen paikkaa, eli olin tuossa matalemmalla puolella justiin ja nyt ajattelin, että kokeilen tästä syvemmältä. Siinä oli ihan pieni jääkuori vielä paikallaan. Joo, nyt ollaan pohjassa. Kokeillaanpas. No siellä oli heti joku kiinni. Saattoi olla vähän isompi. Tämä aika vuodestahan on pihin pilikkimiehen unelma-aikaa, kun paljon on reikiä ja jos ei raski kairaa ostaa, niin nyt on paljon reikiä eikä jäädy kovin paksusti, että joku kalikka matkaa, niin saa reijä auki, jos ei raski itselleen kairaa ostaa. Ja kalahan on syönnillään hyvin nyt lopputalvesta. Kalaa ei tullut, kun se pari pientä ahventa ja reikiä ei näyttäisi enempää olevan tässä lähellä. Katon vielä, kun tonne saaren suuntaan menee, että näkyykö. Mutta pari pientä ahventa. Yksi isompi oli kiinni, mutta eipä tarttunut. Olisiko ollut hyvän kokoinen ahventa. Mutta ei se mitään, on mulla ruokaa tuolla leirissä. Mutta minäpä painelen sinne, ellei tässä tuu joku pilikkiavanto vastaan. Vähän leipää syöpäsen, niin jaksaa taas. Aurinko laskee jo
horisontin taa. Tässä varmaan pikkuhiljaa kohta hämärä jo tulee, niin tuossa pilikoin vähän puita ja ajattelin, että josko makkarat käristäisi. Piti jo untuva takki laittaa tänne anorakin alle ja untuva sortsit. Sen verran keli kylmä, niin vaan ei tuo vielä kylmä ole. Varmaan voi olla tämän plussan puolella vielä, mutta tuulen virekkää koko ajan, niin se vähän niinku viilentää. Mutta pistetään pikkuhiljaa tuleet tuohon ja makkaran paistoon, niin siinähän sitä lämpiää kun touhua. Laitetaan makkaraa paistumaan. Noin. Eipähän oo tullut nuotiomakkaraakaan vähän aikaa syötyä. Se on semmonen varma kevään merkki kyllä. Meikäläisen kohdalla ainakin. No jo on kankiat käyty. Kylmähän tuo hiipii nyt ja nyt kun on tässä järven tasossa, niin se on se kylmin kohta tässä, mutta ei oo kylmää yötä luvannut pari astetta pakkasta. On hyvä. Mikäs tässä istuskellessa ja niin kuin näkyy kuvasta, niin tuolla näkyy katuvalot tuolla järven takana. Eli aika lähellä ollaan tuota sivistystä. Mutta tässäkin on oma fiiliksensä, kun päivällähän täällä oli porukkaa jäällä jonkin verran. Oli pilikkimiehiä ja moottorikelkalla ajoivat ja mönkijöillä, mutta tälleen kun ilta tulee, niin täällä jäällä hiljenee aika hyvin. Tässä on vähän niin kuin olisi ihan yksin, vaikka valoja näkyy ympärillä. Ja hienoa keliä. On oikein niinku keväinen tunnelma. Vähän kylmä nyt meinaa olla, mutta pärjätään. Otin tuon kesäuntuvatakin mukaan, kun ajattelin, että sillä pärjää. Ja kyllähän tuolla tarkenee, ei tarvii olla se tosi paksu mukana välttämättä. Ruuan peräissavut vielä. Olipa nuotiomakkara hyvää. Joo, minä tässä istun tulilla. Mitä puita riittää. Mä en kovin paljon noita puita ottanut mukaan. Tommonen muovipussillinen. Tässä ei hirmu myöhään tuu istuttua. Mutta hyvissä ajoin petiin. Tässä ei hirveästi tekemistä ole sitten kun pimeä tulee. Niin. Joutaa mennä hyvissä ajoin nukkumaan. Mutta jatketaanhan tästä huomenna aamupalaan merkeissä ja ahkion pakkaamisen merkeissä. Sitten kun on aamuhommat hoidettu, niin lähden hiihtämään takaisinpäin. Öitä vaan tältä Päijänteeltä. Huomenta. Yöhän meni ihan mukavasti. Nukkuessa ei ollut kylmä. Se ei varmaan ollut kuin pari astetta pakkasen puolelle. Tässä nyt on jo ylös noussut ja makuupussit on pusseissaan ja ilmatäytteinen makualusta on tuolla pussissaan. Ja nyt ajattelin tässä pakkailla teltan pakettiin ja sitten aamupalaa. Varmaan ihan leipää ja teetä. Mulla olisi nuudeliakin tossa, mutta ei tää jäänyt huvittaa. Nuudelia syy. Kylmä ei oo, mutta tää on tää talvikuvaamisen hommia, että sormet on jäässä, kun tätä kylmää kameraa koskee. Tämmöstä tää on. Laitetaan aamu teet tekeytymään. Vähän on tuulinen keli. Piti tuoda tähän puun taakse, kun se
puhaltaa. Ja tää ei tää Rangia Triangeli on mikä kaikista tuuliystävällisin keiti. Tässä on jopa se pahamaineinen Trangia alalta palo ilmiö voi tapahtua. Eli tulee veto, niin se rupeaa polttamaan alaspäin ja se sulaa sitten läpi tuosta. Täytyy olla tarkkana, heittää sitten keitin tonne nahkahanskoilla tonne hankeen, jos se rupeaa läpi polttamaan. Mutta eiköhän myö tästä nyt tulee aikaiseksi saada. Säästetään polttoainetta samalla ja käytetään tätä. Tää varmaan vielä jotenkuten lämmintä on täällä termalissa. Oho, ihan varmasti. Tarkkana saa olla tämän Rangian kanssa. Vaikka se on myrskykeiti ja varmasti testattu keiti, mutta se on semmonen yleinen ongelma tuossa Rangiassa, että jos se tuolla on nuo alareijät, mistä se pitäisi saada niinku korvausilmaa. Jos se on väärinpäin se ei ole tuuleen päin, niin sinne voi tulla semmonen, että se painaa sen liekin sinne alas ja sitten on piru merrassa. Täytyy seurata, ettei syty nyt tuo mun hyvä ahkiokärry ainakaan palaa. Siinähän ne tavarat pakkaantuu. Eipä siinä mitään. Minä pistän tavarat pakettiin ja lähden tästä järven yli hiihtämään. Tämmönen reissu tällä kertaa. Oli mukava tulla keväisessä säässä yöpymään. Nyt on kyllä aika kylmä, että ei tunnu semmonen kevät ollenkaan. Tuulee hirveästi. Ei ole varmaan pakkasta. Jos on, niin 1 aste maksimissaan, mutta siellä nollan tietämissä. Pilkkiöitä on jäällä jonkin verran ja ihmiset on liikkeellä. Mä uskon, että nyt on hyvät jääkelit kyllä hiihtää. Mutta eipä mitään, seuraavaan kertaan. Kiitos kun olit mukana. Moro!